Oletko koskaan miettinyt, miksi jotkut yritykset kasvavat kriisin aikana, kun taas toiset leikkaavat henkilöstöä? Miksi jotkut ihmiset seuraavat trendejä, kun taas toiset ovat vasta alkaneet lukea niistä? Ehkä kyse on ihmisistä, lähestymistapassa, tai kenties teknologioissa, jotka jotkut ovat jo ottaneet käyttöön, kun taas toiset lykkäävät edelleen myöhemmin. Kysy itseltäsi. Onko markkinointisi todella yksilöllistä? Oletko varma, että käytät logistiikkaa optimaalisesti? Kuinka monta päätöstä yrityksessäsi voitaisiin tehdä nopeammin, tarkemmin ja halvemmalla hermoverkkojen avulla? Ai ei ole enää teoria, se toimii. Hiljainen, vakaa ja kannattava. Eikä missään laboratorioissa, vaan hyvin tietyillä alueilla markkinoinnista logistiikkaan. Ja jos haluat ymmärtää, missä neuroverkot tuovat todellista hyötyä ja mitkä yritykset tienaavat jo tällä, pysy kuulolla. Tässä on 5 aluetta, joilla tekoäly on jo tullut osaksi liiketoimintaa. Markkinointi ja mainonta. Milloin viimeksi sinusta tuntui, että mainos luki ajatuksiasi? Uusi mekko Instagramissa on juuri sitä väriä, jota etsit pari päivää sitten. Banneri, jossa on lippu kaupunkiin, josta puhuit ääneen. Sattuma. Ei enää. Tämä ei ole mystiikkaa, tämä on tekoäly toiminnassa. Neuroverkot tekevät markkinoinnista nykyään älykkäämpää ja tarkempaa kuin koskaan ennen. He analysoivat käyttäytymistä, ennustavat toiveita ja rakentavat henkilökohtaisia myyntisuppiloita, jotka tuntevat käyttäjän lähes intuitiivisella tasolla. Mitä neuroverkot voivat tehdä markkinoinnissa? Luo ainutlaatuisia tekstejä, visuaaleja ja jopa videoita mainontaan muutamassa minuutissa. Säätää mainosviestit automaattisesti asiakkaan kiinnostuksen kohteiden ja mielialan mukaan. Ennustaa, mitä tuotetta tarjotaan ja millä hetkellä, jotta se on aiheessa ja ajallaan. Coca-Cola käyttää tekoälyä analysoidakseen tunteita sosiaalisessa mediassa ja mukauttaakseen mainoksia reaaliajassa. Kampanja voi muuttua lennossa riippuen siitä, kuinka yleisö reagoi ensivaikutelmiin. Johtopäätös: markkinointi ei ole enää arvauspeliä. Tekoälyllä se on matematiikkaa, logiikkaa ja hienosäätöä jokaiselle asiakkaalle. Ja se toimii, ROI kasvaa, manuaalinen rutiini katoaa. Tärkeintä ei ole pelätä kokeilla. Verkkokauppa ja vähittäiskauppa. Kuvittele kauppa, jossa jokainen asiakas saa paitsi esittelyikkunan, myös henkilökohtaisen kauppatilan, joka on luotu heidän makuun, tottumuksiinsa ja jopa mielialaansa. Ei yleisiä ehdotuksia. Vain se, mikä todella kiinnittää huomiosi. Näin sähköinen kaupankäynti toimii nykyään hermoverkkojen kanssa. Mitä tekoäly voi tehdä verkkokaupassa ja vähittäiskaupassa? Luo suosituksia, jotka todella ostavat, ei vain samankaltaisia. Ennustaa kysyntää ja auttaa optimoimaan valikoiman sesongin, alueen ja yleisön mukaan. Analysoi arvosteluja ja käyttäytymistä tunnistaakseen trendit ja asiakkaiden kipukohdat ajoissa. Muuttaa hintoja dynaamisesti kysynnän ja kilpailijoiden käyttäytymisen mukaan. Amazon myönsi, että jopa 35% myynnistä syntyy hermoverkkoihin rakennetun suositusjärjestelmän ansiosta. Zalando ennustaa tekoälyn avulla, mitkä tuotteet palautetaan useimmin ja mitkä kuvaukset tai valokuvat kaipaavat parannusta. H&M ennustaa tekoälyn avulla muotitrendejä ja päivittää mallistoja tarkemmin ja nopeammin kuin koskaan ennen. Mitä tämä antaa yrityksille? Keskimääräisen sekin ja LTV:n, asiakkaan elinkaariarvon, kasvu. Palautusten, varastosaldojen ja epälikvidien varojen vähentäminen. Asiakaskokemuksen parantaminen kuluttamatta rahaa analyytikoiden armeijaan. Tekoäly tekee verkkomyynnistä paitsi kätevän, myös intuitiivisesti ennustettavan. Asiakkaat tuntevat olevansa ymmärrettyjä. Ja liiketoiminta saa enemmän pienemmillä kustannuksilla. Ja kyllä, tämä kaikki ei ole enää tulevaisuutta, vaan käytännöllinen työkalu, joka toimii päivittäisessä toiminnassa. Rahoitus ja vakuutus. Raha ei pidä virheistä. Ja neuroverkot luodaan juuri tätä tarkoitusta varten, riskien vähentämiseksi, kuvioiden löytämiseksi ja päätösten tekemiseksi nopeammin kuin ihmiset. Rahoitussektori oli yksi ensimmäisistä, jotka käyttivät tekoälyä paitsi avustajana, myös strategisena työkaluna, joka muuttaa lähestymistapaa omaisuudenhoitoon, luotonantoon ja vakuutuksiin. Mitä tekoäly voi tehdä rahoituksessa ja vakuutuksissa? Analysoida välittömästi valtavia tietomääriä luottokelpoisuuden arvioimiseksi. Ennakoida asiakkaiden käyttäytymistä, auttaa heitä säilyttämään ja tarjoamaan oikeita tuotteita. Tunnistaa petolliset järjestelmät ennen kuin ne aiheuttavat tappioita. Ja automatisoida asiakirjojen ja vakiopyyntöjen käsittely sopimuksista vastalauseisiin. JP Morgan Chase on ottanut käyttöön tekoälyllä toimivan järjestelmän, joka analysoi oikeudelliset asiakirjat sekunneissa ja säästää pankille yli 360 000 tuntia juridista työtä vuodessa.
Fintech-startup Upstart hyväksyy lainat perinteisiä pankkeja nopeammin ja tarkemmin käyttämällä hermoverkkoja tavallisten pisteytysjärjestelmien sijaan. Lemonade on digitaalinen vakuutusyhtiö, jossa tekoälybotti analysoi vahingon, tarkistaa riskit ja maksaa korvauksen 3 sekunnissa. Ei puheluita, ei papereita, ei odottelua. Mitä yritys saa? Vähemmän petoksista ja virheistä johtuvia menetyksiä. Nopea hakemusten käsittely ja lisääntynyt asiakastyytyväisyys. Sekä rutiinitehtävien ja henkilöstökulujen radikaali vähentäminen. Tekoälyrahoituksessa ei ole automatisointia sen vuoksi, vaan todellinen etu, nopeus, tarkkuus ja luotettavuus. Ympäristössä, jossa miljoonat ovat vaakalaudalla, jokainen sekunti ja jokainen tarkkuusprosentti voi tuoda konkreettista voittoa. Logistiikka ja toimitusketjut. Mitä yhteistä on suurilla varastoilla, tien päällä olevilla kuorma-autoilla ja epävakailla toimitusajoilla? Kaikki nämä ovat ihanteellisia tehtäviä neuroverkoille, koska logistiikka rakastaa tarkkuutta, ennustettavuutta ja nopeaa päätöksentekoa. Aiemmin yritykset työskentelivät tuntuman mukaan. Toimitukset suunniteltiin viime vuoden tilastojen, freitit manuaalisesti ja varastotaseet silmän perusteella. Nyt kaikki on toisin. Mitä tekoäly voi tehdä logistiikassa? Ennustaa kysynnän ja kausivaihtelut suurella tarkkuudella. Optimoi toimitusreitit ottaen huomioon liikenneruuhkat, sääkäviivästykset. Hallitsee varastovarastoja ehdottaen mitä ja milloin tilata. Ja ennustaa laitteiden vikoja ennen kuin ne ilmenevät. DHL luo tekoälyn avulla reittejä reaaliajassa, ottaen huomioon sääolosuhteet, liikenneruuhkat ja viivästysten todennäköisyyden. Näin voimme toimittaa tavarat 25% nopeammin. Walmart käyttää neuroverkkoja ennakoivaan varastonhallintaan, mikä vähentää pulaa ja ylijäämää. Liiketoiminnan tulokset. Kuljetus- ja varastointikustannusten vähentäminen. Vähemmän vikoja, enemmän tyytyväisiä asiakkaita. Sekä parantaa suunnittelun tarkkuutta ja vähentää riskejä. Logistiikassa tekoälystä on tullut strateginen kumppani, ei vain ohjelma. Hän tietää, missä ruuhka on, ennen kuin se tapahtuu. Hän näkee, että tavarasta tulee pulaa jo ennen kuin asiakkaat tietävät siitä. Aikakaudella, jolloin saman päivän toimituksista on tulossa normi, tällainen tarkkuus on ratkaiseva etu. Valmistus ja automaatio. Tehtaat eivät enää muistuta meluisia kuljetinhihnoja, joissa on satoja ihmisiä. Nämä ovat yhä useammin hiljaisia, lähes autonomisia tiloja, joissa keskeisiä prosesseja ohjaa tekoäly. Ja tämä ei ole tieteisfiktiota, tämä on teollisuus 4.0, jossa hermoverkot eivät vain auta, vaan myös ratkaisevat ongelmia nopeammin, tarkemmin ja turvallisemmin. Mitä tekoäly voi tehdä tuotannossa? Tunnistaa tuotevirheet tietokonenäön avulla. Ennakoi laitteiden vikoja ennen kuin ne ilmenevät, mikä vähentää seisokkeja. Hallitsee teknologisia prosesseja ja mukauttaa niitä ulkoisiin tekijöihin. Ja auttaa tuotannon suunnittelussa vähentämään kustannuksia ja resurssien hukkaa. Siemens käyttää tekoälyä ennakoivaan ylläpitoon. Algoritmit analysoivat anturien tietoja ja signaloivat mahdollisista toimintahäiriöistä, tämä säästää miljoonia korjauksissa. Foxconn, Applen valmistaja, on ottanut käyttöön tietokonenäköjärjestelmiä laadun tarkistamiseksi automaattisesti, nopeammin kuin kukaan ihminen voisi. BMW käyttää neuroverkkoja tehtaan logistiikassa. Tekoäly hallitsee osien virtausta niin, että mikään ei katoa ja kaikki saapuu ajoissa. Mitä yritys saa? Vähemmän vikoja, vähemmän seisokkeja, enemmän laatua. Resurssien ja kustannusten optimointi. Kaikkien tuotantosyklien nopeuttaminen. Neuroverkot ovat uusi liiketoiminnan kieli, jota markkinajohtajat jo puhuvat. Ne, jotka aloittivat kokeilun aikaisemmin, leikkaavat nyt kustannuksia, skaalautuvat nopeammin ja luovat tuotteita, jotka olivat eilen vain unelma. Ja nyt kysymys ei ole siitä, otetaanko tekoäly käyttöön, vaan kuinka nopeasti olet valmis sopeutumaan. Loppujen lopuksi, kun jotkut katsovat, toiset toimivat ja saavat konkreettisia tuloksia. Jos haluat tietää, mistä aloittaa ja miten hermoverkot voivat auttaa yritystäsi, tilaa maksuton konsultaatio. Skannaa QR-koodi tai seuraa kuvauksessa olevaa linkkiä.